Jensta päivää, vaan kaikki ovat tervetulleet varmaan tämmönen reumatyyn verkkatakki. Tämän videon nimi on periaatteessa Mai... Oota. Mä en tiedä, mutta mun ilta periaatteessa. Kello on nyt 18.17. Tosi mä sanoin, että noudusti. Ja me mennään sävään ja pelataan ja uidaan. Ei, tää on niinku mun ilta. Mä näytän, mitä tapahtuu, mutta mä eka editoin mun yhden videon uudella, tai itse asiassa tehtykin videon mun uudella editointiohjelma. Eli kokeilen sitä. Kyllä mennä suoraan videon powerin. Tykkää kanavat ja mä mukasin tuossa viime videossakin. Tykkää videosta ja tilaa kanava. Ei tykkää kanava ja tilaa videosta. No niin. Okei, tosiaan kävi niin, että se video, niin se oli, mä en ollut ottanut sitä, se oli mennyt pois. Ja sitten se, sit mä avain neltyä, mä olin sitä toisella videolla, mutta se ei toiminut. Niin joo. Joku tässä pisti, kun mä olin kommentoinut erakkoon, että mäkin kerään pehmaalla, niin oli pistänyt kans yhden kommentin, se näkyy nyt tässä. Tai siis se oli semmonen, en mä ehkä pistä sitä tohon, en mä tiedä jaksoks mä editoisin. Niin se oli laittanut, että silloin sen pikkusisko on varmaan miljoona pehmoilua ja sitten se oli palannut NRiä, niin se kahdella nolla vastaan hyökkäys oli mennyt, se oli tullut häiritseen. Voi. Mut pikkusisko oli tiedoksi, niin leikin vaikka äitin kanssa, niin älä ihan nyt sit pojan kanssa, jos se pelaa NRiä. Kattokaa, niin tässä heitetään tää papyriruskiin näin. Mä oon nyt mun isän työpaikalla. Täällä mä oon kuvannut muutkin. Tai siis se mun yksäpää ja uimista video. Tää mun isän tuohon tämmöstä Suomi käsidesiä. Aika outoa. No niin, okei, nyt mä oon saavassa säppää. Mä vähän näytän sitä pelata. Te ette nää mun kasvoja nyt, mutta... Oho! Nyt meni eri! Mä nyt toisessa mästissä ja toi yksyskö meni pieleen. Oota. Hetkone. Tää töytyi niinku tämmönen. No ei se mitään. Aivan sama, se on joku jalkasuodain sieltä Scootsilta vai mikä se yhtiön nimi on. Vähän unohtanut. Mutta nyt mä näytän miten tehdä maali. Tämä on ensimmäinen, kun se meni ohi. Ahtakaa, käy se hakemassa. Oli vähän kaiverrusta, mutta ei mitään. Oli vähän kaiverrusta, mutta ei se mitään. Ja mä menen tonne. Okay, nyt meni tästä.
Yli. No niin, kiitos. Laita se siihen. Mä laitan tähän. Kato sit mihin astut, kun mä laitan sen puhelimen tohon. Joo. Anteeksi, missä se on? Se on tossa täällä puolella. Tällä, laitan tällä puolella. Ai se on tossa. Ai pääsee ihan tohon. Okei, nyt on säpät pelattu. Aika vähän aikaa sit kumminkin avattiin. Koska mulla vähän mun kävi vähän loukkaantuminen. Ei mikään vakava, vaan kompastui ja sitten alkoi sattumaan. Mutta kohta mennään uivaan ja sit mun on pakko syödä jotain pizzaa tai jotain, koska mä oon oikeesti nälkä ja siinä on isi. En mä, se ei nyt näy siinä, mutta se on näkynyt siinä viimeisessä videossa, niin käykää se, missä isi saa julkisuutta. No niin, mennään uivaan! Okei, no mä en mennäkö uimaan, mutta mä kuvaan kuitenkin tämän koko illan, tai siis illan. Niin me nyt mennään kotiin syömään pizzaa, tai sitten me käydään yhdessä ravintolassa syömään pizzaa. Niin joo, nähdään siellä. Okei, tosiaan me nyt mennään tonne. Pitää hengittääkin tässä vai? Niin mennään tonne. Kotiin syömään pizzaa, niin joo. Kuitenkin joo, moikka. Nyt on jo sunnuntaipäivä. Mä en kuvannut silloin illalta. Mä syötin ihan purjoisiin, käytiin suihkussa ja kuunneltiin vähän puolta. Tääkin nauhoitus meni jo kerran pieleen, mutta niin. Moikka. Tikatkää ja tilatkää.